Remontin välissä tämän niin kesti ennen kuin hajosi tuossa. Mutta eiköhän jää siitä. Pientä rastavaa laakerivikko. Kuule, tul tuohon. Suurin piirtein tuon näköinen sen pitäisi olla, niin tuommoinen sitä tuli. Ja Jonnin näköisen paukkeen piti, kun täyvistä laukosta tuli kuulat pihalle laakerista. Semmoinen 1800 tuntia se on pyörinä ja se on lopputulos siinä. Aikansa ne kestää. Mitähän monta kierrosta se tuokkin laakeri on vetänyt oikein? 1800 tuntia. Niin on se aika monta kertaa pyörinä menemään tuossa. En osaa laske paljon, mutta aika paljon. Ja uusi laakeri pitäisi laittaa ja tuo rautamurkulle pitäisi laittaa takaisin sitten, niin rupeaa tulemaan taas puusilippua hakkurista. No, katsotaan minkä aikaa tässä männy.